Morjens! Tässä vaiheessa mä ajattelin, että olisi hyvä tehdä video turvakaariputkien ja siihen liittyvien työkalujen hankinnasta. Mä onnistuin löytämään turvakaariputkea melkoisen edullisesti ja olen hankkinut myös työkalut siihen. Kannattaa katsoa video loppuun. Tuossa lopussa mä vielä esittelen vielä yhden vinkin, miten sitä putkea voisi saada vieläkin halvemmalla. Mutta tässä vaiheessa mennään siihen, että mistä ja miten ja millaista putkea tähän tarvitaan. Tässä vaiheessa tietoa oli aika rajallisesti saatavilla, koska nyt ei voida hakea englanniksi mistään ulkomailta tietoa, koska säännöt on kansallisia ja niiden täytyy täyttää kansalliset säännöt, joten suomalaisilta foorumeilta sun muualta yritin sitä etsiä. Paljon löytyy keskusteluita, noin 10 vuottakin vanhoja, ja todella moni eri vaihtoehtoja siellä esitellään, mutta oikeastaan sieltä ei semmoista ihan selkeää vastausta löytynyt, että mikä täsmälleen ottaen olisi oikea ja sallittu putkea. Tosi paljon niissä keskusteluissa myös esiintyy sellaisiakin putkimateriaaleja, mitkä ihan oikeasti ei olekaan sallittuja. Joten kaikista paras oikeastaan lähtee ja aloittaa siitä, että googlataan AKK:n sääntökirja aiheeseen liittyen. Se löytyy siis laittamalla Googleen hakusana turvakaaret selkokielellä. Täältä löytyy 18-sivuinen AKK-ohje, miten turvakaaret rakennetaan. Sitten kun selaa tänne aika loppuun, sivulle 12, löytyy taulukko, missä luetellaan ehdot, mitä vaatimuksia tälle turvakaarelle on. Materiaalin täytyy olla kylmävedettyä, saumatonta, puhdasta hiiliterästä, hiilen enimmäismäärä 0,3%, murtolujuus 350 N per 4 mm ja sitten putkin mitat vaihtoehtona millimetrikoot tai tuumakoot, molemmat näyttää käyvän. Yksi tapa, miten voi lähteä vähän arvailemaan, mikä voisi olla sallittu turvakaariputkeen, on kun tämmöinen kuin Onninen on ainakin iso tukkuri putkimateriaaleille, ja kun googlaa Onninen ja turvakaariputki, niin löytää heti tiettyä tuommoista EN-standardin mukaista putkea. Sitä ei missään tässä Onnisen sivulla kyllä mainita, että se on sallittu turvakaariksi, mutta mä luulen, että Onninenkin on se jotenkin sinne tägännyt ja se vaikuttaa ehkä sitä kautta myös siltä, että heiltä sitä samaa materiaalia kysellään ja aika moni turvakaaripaja varmaan sitä käyttää. Eli kyseessä on tämmöinen HPL-johdinputki EN 10305-4 ja E235 näyttäisi olevan tuo materiaali. Sieltä löytyy myös nämä oikeat koot, mitkä tuossa AKK-ohjeessakin mainitaan. No ei lähdetä vielä ihan suoraan toteamaan, että tämä on sitä oikeaa materiaalia, eli katsotaan mitä tuo EN-standardi pitää sisällään. Nämä standardit, normaalistihan niitä ei tavallaan ilmaiseksi ihan netistä saa, mutta kun Googlea laittaa tuo EN-standardin ja .pdf perään, niin yleensä löytää jonkunlaisen katseluversion siitä speksistä ja sitten pääsee katsomaan. No ensimmäisenä meitä tietenkin kiinnostaa, että riittääkö tuo 235 lujuusluokka tuohon vaatimukseen, joka oli 350 N per 4 mm. Ja tästä standardista löytyy sivulta 10 löytyy tämä taulukko 3, jossa se mainitaan, eli kun se on murtolujuudesta, niin sillä on tällainen toleranssi kuin 340-480 megapaskalia, ja megapaskali kääntyy tuohon sama asia kuin newtoni per 4 mm. Eli tämä toleranssi sallii tämän putkimateriaalin olevan kyllä alle tuon 350, joka on vaatimus, mutta pääsääntöisesti ihan varmaan terästehtaat kyllä pyrkii tekemään materiaalit tälle toleranssilla on keskelle, joten vahva epäilys, että se kyllä tulee toimimaan. Mutta ei jätetä mitään arvailujen varaa ja kannattaa tilata tähän mukaan aineistodistus, josta nämä kaikki ilmenee. Lisäksi tällä samalla sivulla on myös mainittu tuo hiilen enimmäismäärä ja se näyttäisi täyttyvän ihan hyvin. Muita vaatimuksia oli tuo kylmä vedetty ja saumattomuus ja sehän jo löytyy tästä tämän standardin otsikosta, eli saumaton kylmänä vedetty putki, tarkoitettu hydrauliikka ja
pneumatiikkakäyttöön. Eli tässä meillä olisi jo materiaali, joka todennäköisesti täyttäisi, ja uskon kyllä, että täyttää kaikki vaatimukset, ja uskoisin, että tämä jopa pienen selvittely- ja kyselykierroksen jälkeen näistä kaaripajoista niin vaikuttaa, että tämä on ehkä yleisin käytössä oleva materiaali. Meillä tietenkin on tuo 355 tuossa vielä vaihtoehtona, missä on sitten huomattavasti korkeammat lujuudet. Se aiheuttaa myös sen, että todennäköisesti se taivuttaminen on pikkasen hankalempaa. Mä uskon, että ne on vielä ihan täysin hitsattavia, mutta siinäkin saattaa jotakin eroavaisuuksia olla tuon 235. Joten tässä välissä mä olen päätymässä tähän 235 ja tilataan aineistodistus mukaan, jolloin me pystytään todentamaan myös toi murtolujuus sitten. No erilaisia paikkoja, mistä tätä putkea sitten voisi saada. Vaikuttaa siis siltä, että tämä on aika yleisesti ainakin käytössä turvakaariputkiin, niin Onninenhan ei suoraan myy kuluttaja-asiakkaille tuotteita, joten niiden yhteistyökumppanit on ainakin Hanakat ja muut tämmöiset putkiliikkeet. Näitä jälleenmyyjiltä kun kyselin tarjouksia, niin vaikuttaa, että se on noin 16-17 euroa metri tulisi tämän putken hinnaksi. Se kuulostaa tässä vaiheessa tosi kalliilta ja mä uskon, että mä pystyn löytämään sitä pikkasen halvemmalla. Tietenkin tätä putkea pystyy saamaan metritavarana myös turvakaaria tarjoavilta pajoilta, kuten Rallikorsa-Shopilta, ja hinta vaikuttaisi pyörivän siellä samoissa lähellä 18 euroa metri. Samalta kuulosti hinnat kyselykierroksen jälkeen myös jostain muilta turvakaaripajoilta. Tässä vaiheessa alkoi tuntumaan jo, että yllättävän vaikea löytää halvalla suoraa tukkureilta kaarimateriaalia, mutta siinä vaiheessa kysyin myös oman rautakauppatilin kautta. Tiedän, että heillä on kuitenkin hyvät sopparit Onniselle, ja sieltä hän onnistui löytämään putkea. He tarjosi tätä 38 putkea 235 11 euroa metri ja tätä 45 putkea 12 euroa metri, joten sillä lähdettiin liikkeelle ja tilaus tehtiin. Otin 24 metriä 38 putkea ja 6 metrin putken pätkään sitten 45. Putket tuli siis tilattua sieltä ja todella helposti siihen saa myös mukaan se aineistodistuksen. Se kannattaa ehdottomasti ottaa, jotta voidaan myös todistaa se murtolujuus. Ja kuten näistä papruista näkee, niin hienostihan se täyttyy. Niin kuin arvelinkin, niin se asettuu lähelle ehkä toleranssin keskipistettä. Eli näillä voidaan todeta, että ainakin tämä materiaali, mitä mä sain, tulee täyttämään ihan hienosti tuo AKK-säännöt. Putkimateriaali on siis toimitustilassaan tämmöistä. Siinä on tuommoinen fosfatointi pinnassa, eli se on dipattu kuumaa fosforihappoa hetkeksi ja sillä saatu tämmöinen suoja siihen pintaan. Lisäksi siinä on joku kevyt öljy, mitä siinä nyt ei varsinaisesti tunnu, mutta tämä on varmaan vähän niin kuin välttämätöntä, että muuten ottaisi jopa ihan huoneilmasta varmaan jonkun pintaruosteen. Ja tällä tavalla se pysyy hyvin ja tämä on sikäli myös hyvä pohja myös maalaukselle, eli sikäli sitä ei tarvitse poistaa siitä, mutta mä varmaan sen poistan aika lailla ehkä ton tikhitsauksen takia, että se on niin kuin ehdoton, että semmoisella karhun kielellä sen tosta hinkkaamalla saa aika hyvin pois ja sen jälkeen ehkä asetonilla vielä viimeistellään, että saadaan kunnon saumat siihen. Sitten työkaluhankintaan liittyen yksi heti pieni ongelma on tietenkin se, että suurin osa noista putken taivuttimista tuntuu yleensä olevan tuumakokoisilla lesteillä. Ja mä onnistuin Suomesta löytämään 2 paikkaa, mistä niitä putken taivuttimia saa. Toinen oli toi Toraforce ja toinen koneita.com. Ja molemmilla tuumaset lestit. Sattumalta tietenkin putkimateriaaleissa kohtaa toi 1,75 tuumanen ja 1,5 tuumanen kohtaa näiden 3,8 ja 4,5 kokoluokkien kanssa hyvin lähelle, ja mulla on semmoinen arvaus oli jo, että todennäköisesti ne lestit, vaikka ne lestit on tuumamittaisia, ne käy silti näille millimetrikokoisille putkille. Ja tämmöisen vahvistuksen sain myös Toraforceilta, johon myös sitten päädyinkin. Se miksi mä päädyin juuri tähän Toraforcen versioon enkä siihen koneita.comiin, ei oikeastaan mitään sen kummempaa syytä, kun tämä sattuu olemaan vaan tuossa lähempänä
Ja myös sain hintaa tinkastua pikkasen alaspäin, eli he myy sitä 995 € hintaa ja hinnaksi jäi sitten pikku tinkaamisen jälkeen 880. No tämä itse putken taivutin, tämä Toraforce näyttää tältä. Ja äkkiseltään kattoen kaikki lestit, kaikki hionnat, saumat, sovitteet, kaikki tuntuu napakoilta. Tosi järeä oloinen laite ja tässä vielä koetaivutus, minkä tein tuohon 4/5 putkeen. Eli tämä mulla oli semmoinen ensimmäinen pelko, että mitä jos tämä ei mahdukaan siihen. Tämä on siis 4/5 putkea ja tämä on sen 1,75 tuumainen lesti, eli se on noin millimetreissä on tarkoitettu 44,45 millimetrin putkelle, mutta ihan hienostihan se sinne sopii. Välykset on tiukat ja ei rypytä ja mittasin tämän halkasijankin, että 4/5 putki muuttuu noin pikkasta vajaa 43 milliseksi tästä, joten se myös täyttää sen AKK 0,9 tai 90% säännön, eli halkasia ei saa tuosta kutistua. Ja vaikuttaisi siis tässä vaiheessa tosi hyvältä. Helposti tuntuu taipuvan tämmöinen 235 putki ja luulen, että myös se 355 menisi. Sitten mä lupasin loppuun tähän vielä pikku tipsiin, miten tätä putkea oikeastaan vielä pikkasen halvemmalla on mahdollista saada. Nykypäivänä on ihan äärimmäisen helppo hankkia itselle Y-tunnus. Esimerkiksi tässä tapauksessa mäkin kokeilin OP-kevytyrittäjä, ei ole mikään mainos, sen saa helposti muutenkin. Mutta sitä kautta, kun sulla on Y-tunnus, voit tehdä itsellesi yritystilin, esimerkiksi Onniselle tässä tapauksessa, ja sieltä saa vielä noin ehkä euron pois niistä putkimateriaaleja hinnoista, mitä mä kerroin tuosta mitä mä sain K-raudan kautta. Ja Onninen näyttäisi ilmeisesti olevan myös osattaa keskoa. Ja samalla tavalla voisi kokeilla myös muita putkitukkureita, minkälaisia ne hinnat siellä sitten olisi. Tässä videossa tuli käsiteltyä siis, miten mä sain hankittua tuota putkea suhteellisen edullisesti. Ihan varmasti kaikkia vaihtoehtoja tässä ei tullut käytyä läpi. Varmasti löytyy muitakin materiaaleja ja toimittajia, ehkä jopa jossakin tässä vieläkin halvemmalla. Mutta itse sanoisin, että suosittelen testaamaan ja hyödyntämään näitä omia rautakauppatilejä tämmöisessä tai hankkimaan jopa sen Y-tunnuksen sitten itselle, jotta saa näille tukkureille omat tunnukset ja tilit käyttöön ja sitä kautta ehkä vieläkin halvemmalla näitä materiaaleja. Mutta tämä tästä tällä kertaa.